Työttömyys on asia, joka on kestopuheen aihe, ainakin politiikkojen suussa. Ja Suomen työttömyys oli 90-luvun laman seurauksena, ja vuosina 1994-1995 Suomessa oli liki puoli miljoonaa työtöntä, kun taas 80-luvulla parhaimmillaan niitä oli jopa alle 100 000, mutta se oli niin osoitus siitä, että työttömyys moninkertaistui 90-luvun laman aikana, ja tämän seurauksena meillä oikeastaan on jäänyt tällainen tilanne, että meillä on aina muutama 100 000 ihmistä vähintään työttömänä. Mutta työttömyyttä mitataan tällä työttömyysasteella, ja se mitä siinä työttömyysasteessa katsotaan on tämä 15-74-vuotiaat, ja katsotaan, että kuinka suuri osa näistä on työttömänä. Ja kaikki toki eivät siis ole työelämässä, mutta eivät välttämättä siis työttömänäkään, eli osa on tietysti opiskelemassa, ja osa jo eläkkeellä ja näin edespäin, joten totta kai nämä pitää ottaa huomioon sitten tässä luvussa. Mutta työllisyyttä puolestaan mitataan sitten työllisyysasteella, ja siinä puolestaan katsotaan, että kuinka suuri osa 15-64-vuotiaista on töissä. Ja vuoden 2016 lopussa Suomen työttömyysaste oli 9,2 prosenttia ja työllisyysaste noin 70 prosenttia. Ja toki Tätä työttömyysastetta halutaan pienentää ja sitten työllisyysaste puolestaan kasvattaa. Mutta tämä työttömyysastehan ei pysy samana koko vuoden läpi. Eli tämä kausityöttömyys on sellaista, että esimerkiksi kesällä tämä työttömyysaste on aina pienempi kuin talvella. Eli kun tämä on otettu tässä vuoden 2016 lopussa, niin talvisin useimmiten tämä työttömyysaste on hieman korkeampi kuin esimerkiksi kesällä. Mutta tästä työttömyydestä on haittaa yhteiskunnalle ja yksilölle itselleen. Eli y yhteiskunnallahan se merkittävin haitta on oikeastaan ehkä se, että työttömälle henkilölle täytyy maksaa näitä työttömyyskorvauksia ja toimeentulotukea ja asumistukea ja muita tällaisia verovaroin kustannettuja tulonsiirtoja. Ja tästä aiheutuu siis kuluja, kun puolestaan työtön henkilösten ei maksa veroja, joten se ei tuota ö, näitä verovaroja. Joten totta kai tämä taloudellinen rasite tulee yhteiskunnan kannalta kun taas sitten yksilölle itselleen totta kai tämä tarkoittaa tulojen pienenemistä tai sitä, että tulot ovat hyvin pienet ja totta kai sitä seuraa myöskin merkittäviä itsetuntoongelmia, jos työtä ei pitkään aikaan löydy ja samalla tavalla sitten näitä tietynlaista syrjäytymisen riski, etenkin nuorilla ja alkoholisoituminen ja kaikki tällaiset ovat ilmiöt, jotka sitten tai riski niihin kasvaa nimenomaan työttömyyden seurauksena. Mutta täystyöllisyys olisi toki periaatteessa tavo tai tämmöinen unelmatilanne, että kaikille kansalaisille löytyisi töi, töitä, mutta se ei kuitenkaan ole mahdollista. Eli tätä ei siis ei pidetä mitenkään mahdollisena tilanteena, että kaikille yksinkertaisesti löytyisi töitä. Eli kausityöttömyys ja kitkatyöttömyys esimerkiksi ovat sellaisia asioita, jotka varmasti aiheuttavat jo sen, että kaikki eivät voi koko aikaa olla töissä mutta noin 5 prosentin työttömyysaste on tällaiselle teollistuneelle valtiolle tavoiteltava asia ja ihan periaatteessa realistinen tavoite ja siihen jos siinä onnistuu, niin valtio voi olla tyytyväinen itseensä siinä tapauksessa. Kun taas talousteorian kannalta jopa tämmöistä parin prosentin työttömyyttä pidetään välttämättömyytenä, koska muutenhan olisi siis tällainen tilanne, että työvoimaa ei olisi yhtään vapaana ja tämä haittaisi talouskasvua ja kukaan yritys ei uskaltaisi enää investoida, ja ei pystyisi palkkaamaan lisää työntekijöitä, koska vapaata työvoimaa yksinkertaisesti vain olisi. Mutta tämän Suomen taloudellisen huoltosuhteen kannalta tämä tavoiteltava työllisyysaste on noin 75-80 prosenttia, eli tällä hetkellä se on siis tämä 70 prosenttia. Ja tämä osuus työvoimasta pitäisi siis olla töissä, eli niin sanotusti huoltajina, että tämä meidän nykyinen hyvinvointivaltiomallimme voi toimia. Eli tällä hetkellä nimenomaan joudutaan ottamaan sitten velkaa, että voidaan pyörittää tätä osittain siitä syystä, että riittävän suuri osa ihmisistä ei ole työelämässä mukana. Mutta työttömyyttähän on monta lajia, tai se voidaan jaotella eri lajeihin. Ja tästä syystä tätä yhtä toimivaa työllistämisreseptiä ei ole. Eli yksikään hallitus ei voi Suomessa käyttää sitä taikasauvansa ja luoda työpaikkoja, koska työttömyys ei aina johdu samoista syystä. Eli on olemassa suhdanet työttömyyttä jolla tarkoitetaan siis sitä että taloussuhdanteiden tai taloussuhdanteista johtuen työttömyys joko vähenee tai kasvaa eli laskusuhdanteen aikana yritykset irti kun taas noususuhdanteen aikana yritykset sitten puolestaan palkkaavat ja näin edespäin eli taloussuhdanteet totta kai aiheuttaa työttömyyttä tätä kautta kun taas rakennetyöttömyys on se vakavin työttömyyden laji ja se johtuu jostakin pysyvistä muutoksista työelämässä eli esimerkiksi osataan tämä metsuri esimerkki missä sitten puolestaan tällä alalla kävi näin, että jos vielä ennen 50-lukua kaksi miestä sahaa yhtä puuta kahdella, tai yhdellä sahalla, ja sitten 50-luvulta eteenpäin tulee moottorisaha, missä sitten yksi metsuri voi pätkäistä yksin sen puun, ja sitten siitä eteenpäin mennään, niin tulee tämä metsäharvesteri, joka yksinään sitten kaataa koko metsän. Niin totta kai tämä vähentää työvoimatarvetta siellä, ja siinä oli niin sanotusti rakennemuutoksesta kysymys, ja toinen voidaan ottaa esille, että 90-luvun laman seurauksena Suomesta katosi hyvin paljon tällaisia niin sanottuja duunarityöpaikkoja, esimerkiksi laivanvarustelusta ja satamatyöläisiltä, mutta sitten puolestaan se, mikä Suomen sitten nosti uudestaan nousuun, oli teknologiateollisuus Nokian vetämänä 90-luvun puolesta välistä eteenpäin, niin näille aikaisemmille duunariammateissa olleille ei löytynyt sitä teknologiateollisuutta totta kai työtä, joten totta kai tämäkin oli rakennemuutos ja, tai yhteiskunnan rakennemuutos ja sitä kautta myöskin tästä aiheutuu työttömyyttä. Ja tätä rakennetyöttömyyttä on hyvin vaikea korjata, eli sille ollaan siis tarjottu uudelleen koulutusta oikeastaan ainoaksi mahdolliseksi korjauskeinoksi, mutta sekään ei oikein ole kovin hyvin Suomessa toiminut. Kun taas kausityöttömyys puolestaan on vuosittaista, eli Kesällä esimerkiksi tarvitaan uimavalvojia, jouluna puolestaan joulupukkeja ja näin edespäin, joten on kausittaisia työpaikkoja, jotka eivät ole kokovuotisia, joten totta kai tämäkin aiheuttaa jonkin verran työttömyyttä. Kitkatyöttömyys puolestaan on sellaista itsestään korjaantuvaa, eli sillä tarkoittaa ehkä sellaista tilannetta, että jos olet valmistunut koulusta ja haet työpaikkaa ja saat työpaikan, mutta siinä on pari kuukautta, ennen kuin se työsuhde alkaa, niin silloin on kyse tällaista kitkatyöttömyydestä. Tai sitten jos sinä vaihdat työpaikkaa toista toiseen ja siinä on kuukauden väli, niin silloin sinä olet kitkatyötön. Ja käytännössä tämän kitkatyöttömyyden takia kaikista teistä tulee jossakin vaiheessa työttömiä elämänne aikana. Mutta sitten on vielä myöskin piilotyöttömyyttä, ja tämän osuutta on hankala arvioida, ja ollaan arvioitu, että tämä on ehkä enemmän naisten ilmiö kuin miesten, ja se johtuu siis aika usein esimerkiksi kotiäitiydestä, Eli halutaan hoitaa lapsia kotona mahdollisimman pitkään ja siitä syystä sitten jäädään kotiin vielä pitemmäksi aikaa kuin mitä esimerkiksi niitä mahdollisia hoitotukia olisi mahdollista sitten ollut saada. Niin ei siis olla virallisesti työnhakijana mutta ollaan kuitenkin sitten työttömänä, joten tämä on sitä piilotyöttömyyttä, eli tämä nyt oli yksi esimerkki tästä piilotyöttömyydestä. Kun taas nuorisotyöttömyydellä tarkoitaan kaikkia alle 25-vuotiaita, jotka eivät ole työelämässä, eli 15-25-vuotiaita, tarkennetaanko sen verran. Eli suurin osa on opiskelijoita, mutta No, toki osa on jo työelämässä mukana, mutta sitten hyvin suuri osa, eli Suomessa noin viidesosa alle 25-vuotiaista ei ole työelämässä ollenkaan mukana. Ja tätä nuorista työttömyyttä pidetään äärimmäisen vakavana ilmiönä siitä syystä, että jos ei nuorena pääse tähän työhön kiinni, niin hyvin paljon vaikeampaa siihen vanhempanakaan päästä. Ja tässä nimenomaan taas kasvaa nämä syrjäytymisen riskit ja kaikki muut, joten siitä syystä tätä nuorista työttömyyttä pidetään hyvin vakavana ongelmana. Kun taas pitkäaikaistyöttömyydellä viitataan näihin henkilöihin, jotka ovat sitten yli vuoden olleet, työ, tai, yli, yli, vuoden olleet poissa työelämästä. Mutta samaan aikaan, kun Suomessa ja maailmallakin on tätä työttömyyttä, niin on myöskin työvoimapulaa. Eli Tietyillä aloilla ei ole riittävästi työntekijöitä, vaikka samaan aikaan kortistossa siis on hyvin paljon työttömiä, mutta se ongelma on toki se, että tämä kysyntä ja tarjonta ei siis tässä kohtaa, eli esimerkiksi jotain hitsaajaa ei voi lääkärin töihin laittaa tai hoitajaksi, koska nimenomaan hoitoalalla näitä työpaikkoja olisi tarjolla äärimmäisen paljon ja samalla tavalla Putkimiestä ei voi laittaa erityisopettajaksi, koska erityisopettajistakin on pulaa ja näin edespäin. Eli Kysyntä ja tarjonta ei siis kohtaa, joten tästä johtuu siis tämä työvoimapula tietyillä aloilla. Mutta tosiaan sitä ilmiötä pahentaa se, että se kohdistuu tietyille aloille, eli nimenomaan hoitoalallahan työpaikkoja olisi äärimmäisen paljon, ja maaseutokunnissa lääkäreitä tarvittaisiin äärimmäisen kipeästi, mutta niitä ei vaan tunnu löytyvän, ja näin edespäin. Eli tämä nyt on ehkä se paras esimerkki tästä, että missä työvoimapula on Suomessa. Mutta automatisointihan, eli on tällainen ilmiö, joka on väistämätöntä, eli se vie totta kai, jos mietitään sitä vaikka sitä Metsuri-esimerkkiäkin, niin samalla tavalla työpaikkoja teollisuudesta ja oikeastaan melko lailla miltä tahansa alalta. Ja tässähän voidaan sillä tavalla antaa vinkkinä, että periaatteessa sellaiset ammatit, joissa vaaditaan sitä kontaktia ihmisen kanssa, ovat oikeastaan ainoat sellaiset, jossa missä tämä automatisointi ei ehkä tulevaisuudessa niitä työpaikkoja niin kovin paljon vie. Mutta aika lailla Useimmilla aloilla automatisointi tulee siis viemään työpaikkoja, mutta toisaalta se myöskin todennäköisesti luo sitten uusia, kun työelämä ja markkinatalous elää koko ajan ja muuttuu, niin totta kai uusiakin työpaikkoja syntyy. Ja tästä syystähän voidaan siis sanoa, että tällainen henkilö, joka aloittaa kouluuransa nyt ja vuoden, 20 vuoden kuluttua, kun hän on sitten työelämässä, niin mitä todennäköisesti hän on jossakin sellaisessa työpaikassa, mitä ei olla vielä edes keksitty joten tämä on hyvä esimerkki siitä, että työelämä muuttuu jatkuvasti. Mutta tämä automatisoinnin vaikutuksen ennustamista on, tai ennustaminen on melko vaikeaa, ja samalla tavalla sen, että mitkä alat työllistävät tulevaisuudessa, on melko vaikeaa ennakoida kovinkaan pitkälle. Ja tästähän voidaan niin esimerkiksi sanoa, että tätä, tätä voitaisiin nimenomaan torjua näitä vaikutuksia koulutuksella, eli siis sitä, että avataan koulupaikkoja niille aloille, jotka työllistää ja vähennetään sitten niistä, jotka ei työllistä. Mutta kun esimerkiksi 20 vuoden päähän on vaikea ennustaa, että mitkä alat työllistä ja mitkä ei, joten silläkään tavalla tätäkään ei ihan niin, niin hyvänä reseptinä voida sitten lopulta pitää. Mutta tämä työvoimapula on vakava ongelma siitä syystä, että se vaarantaa ensinnäkin julkisten palvelujen toteutumisen, eli esimerkiksi tämä lääkäriesimerkki, että jos pienissä kunnissa ei löydy lääkäreitä, niin totta kai tämä heikentää ja vaarantaa näitä palveluiden toteutumista näissä kunnissa. Ja samalla tavalla se voi olla este talouskasvulle, eli kun osaajia tarvitaan tietyillä aloilla, mutta niitä ei yksinkertaisesti löydy, niin totta kai tämä on haittaa yrityksen toimintaa ja sitä kautta myöskin koko Suomen talouskasvua.